Tervetuloa. Mistä me puhutaan tänään? Mikä on aihe, Irina, Natalia? Tänään puhumme hammaslääkärin. Kyllä, kyllä. Hammaslääkäri on aihe. Käytkö sinä usein hammaslääkärissä? Käytkö sinä usein? Irina? Käytkö? Joo, sinä. Käytkö usein hammaslääkärissä? Joo, minä käyn usein Usein. hammaslääkärissä. Okei. Okay. Kerran vuodessa, kaksi kertaa Kun vuodessa, kolme. minä menen hammaslääkäriin kaksi kertaa vuoteen, mutta Suomessa se on ei usein. Se on Okei. Okay. Joo. Missä sä käyt? Käytkö missä maassa? Suomessa ei. Missä? Venäjällä, Ukrainassa, Espanjassa. Venäjällä. Ukrainassa. Joo. Okei, okay, kyllä. Miksi? Miksi Suomessa ei usein? Irina. Se on tosi vaikea Mikä on vaikea? kautta joo. Joo, okei. Okay. Asutko täällä Suomessa? Joo, Okei. Okay. minä asun Suomessa 1 vuotta, neljä Kyllä. kuukautta. Joo. Miksi se on vaikea Suomessa? Joo. Tarvitsen mennä terveyskeskukseen. Terveyskeskukseen, kyllä. Nyt Joo. puhu paljon Suomessa, Kyllä. mutta yleensä lääkäri ei... Можно вечер, у меня урок начинается. Можно Okay. вечер. Давай тогда вечер час, докажете мені, и ми тоді все зробимо. Все. Окей, сорі, Ірина. Nyt puhun paljon, mutta yleensä lääkäri ei ymmärrä kaikki minua. Okei. No, Okei. Eli se suomen kieli, se on vaikea. Okei. Puhuminen. Vaikea kieli. Kyllä. Sinä sanoit, tarvitsen mennä, ei. Tarvitsen mennä, ei. Täytyy mennä terveyskeskukseen. Joo. Sinä puhut, tarvitsen mennä, ei. Tämä on väärin. Joo. Täytyy mennä terveyskeskukseen. Kyllä. Ja sitten täytyy puhua. Ja täytyy puhua suomeksi. Joo, mutta jos voiko hän sanoa, että minun tarvitsi mennä. Sitä se oikein. Ei, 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 ei ole oikein. Ei, sinä puhut minun ei tarvitse. Nyt on oikein tao. Joo. Ei tarvitse. Minun ei tarvitse. Okay, minun ei tarvitse, mutta ei voi sanoa minun tarvitse, ei voi sanoa. Ei, ei. Okay, okay. Minun ei tarvitse, voi sanoa. Okay. Kyllä, kyllä. Joo. Minun ei tarvitse mennä. Tämä on oikein. Okay. Tämä on superhyvä. Ja sitten minun tarvitse, ei. Sinä puhut, minun täytyy. Okei, okay, hyvä tieto. Minun täytyy okay, mennä mennä terveyskeskukseen. Kyllä. Tarvitsen, minä tarvitsen, ei minun. Minä tarvitsen. Sinua. Minä tarvitsen apua. Joo. Joo, esimerkiksi. Minä tarvitsen auton. Joo. Mutta mennä
syödä, ei, juoda, uida, verbi, ei. Joo, okei. Okay. Minä tarvitsen, joo, auton, apua, uuden, teepaidan esimerkiksi, joo. Mutta ei uida, puhua, verbi ei, syödä, joo. Tämä ei ole hyvä. Mä voin noin tehdä pieni hetki, noin vaikka tämä ei, verbi ei. Joo, minä tarvitsen. Okei. Kyllä. On se tarvitsi vain nominatiivin jälkeenpäin. Kyllä. Voi... Kyllä. Tarvitsen. Okay. Joo, joo. Miksi, tarvitsen. Mistä se johtuu? Mistä se johtuu? Se on vain tämmöinen, että sun vain täytyy ottaa vastaan. Okei. Kannattaa ottaa vastaan. Et, joo, se on se, että jos haluat sanoa tuota, mitä englanniksi, I need to go, right? Englanniksi. Eli mun täytyy mennä. Joo. I need to go. Joo. Mun täytyy mennä. Täytyy. Joo. Kyllä. And if you need something, not to do. No, ei verbi. Minä tarvitsen uuden auton. Tai passin. Passi. Tarvitsen passin. Joo. Junaliput. Tai en tiedä mitä tarvitset. Kyllä. Onko okei, okay, Irina, Tao, Natalia, Vitali? Joo, okei, okay, ymmärrän. Okei, kyllä. Se on tämmöinen yleinen virhe. Like common mistake. Joo, okei. Okay. Mutta ei se haittaa. Ei se haittaa. Minä ymmärrän ja kaikki suomalaiset kyllä ymmärtää sinua, mitä sä puhut. Okei, okay. Kyllä. Tao. Joo. Tao. Joo. Kuinka usein sä käyt hammaslääkärissä? Minusta puoli nykyään minulle annettaa ohje, että minun pitää käyttää hammaslääkärissä joka puoli vuotta. Okei, okay. Joo. Tarkastuksessa? Siivu. Joo, minulle annetaan tämmöinen kutsu joka puolin vuoteen väli. Joo. Käytkö hammastarkastuksessa? Tämmöinen siivu, hammas, tämmöinen ihan hoitussa. Hammashoidossa, okei. Okay. Joo, hoitussa. Joo, hammashoidossa, kyllä. Hoito, käyn hammashoidossa, joo, kyllä. Ja voi olla myös hammastarkastus. Joo. Hammastarkastuksessa, joo. Mitä tarkoittaa hammastarkastus? Tämä on. Joo, hammaslääkäri tarkistaa, miten hampaatilat ne Kyllä. teet ovat. Joo, joo. Hammaslääkäri katsoo, onko kaikki hyvin. Joo. Joo. Onko sinulla terveet hampaat? Joo. Terveet. Onko sulla terveet hampaat? Mulla on. Mulla on horjuvat hampaat. Hampaat ei ole niin terveisiä. Eivät okay. ole niin terveitä. Ei ole niin terveitä. Terveitä. Oh, Okei, okay. Kyllä. Kyllä. Onko reikä? Reikä? Ei ole reikä, mutta juurit ovat liian ohuita. Eli sinä käyt vissiin juurihoidossa. Juurihoidossa, joo. Okei. Okay. Okay. Kyllä. Kyllä. Joo. Hyvä. Kysyn Natalialta vielä. Natalia. Joo. Okay. Joo. Käytkö sinä usein hammaslääkärissä? Ei, Suomessa minä en käy hammaslääkäri. No minä miksi? Menin lapsi kanssa, koska Joo. ei tarvitse.
Kos olla terveet hampaat? Joo, no, mutta nyt minä haluan mennä, koska en tiedä, että mä sanon, että tarvitsen mennä ja sivota kaikki hampaat. Ymmärrät? Jotain minulla on. Hammas, hammaskivi. Joo, joo, joo. Okei, joo. okei. Kyllä, kyllä. Juu, Haluan. juu. Tämä viikko haluan. Minä katson, kun minulla on aika, koska minä opiskelen moduuli 3 kieli. Okei. Kurssilla, Suomen kurssilla. Vai? Joo, joo, joo. Joo, joo. Kyllä, kyllä. Mutta hammaskivi ei ole iso ongelma. Ei. Okei. Ei ole iso probleema, että hammaskivi. Kyllä, se. Hamaskivi, Joo, joo. okei. Kyllä. Puoli, no ehkä ei puoli tuntia, ehkä 20 tai 15 minuuttia ja asia on hoidettu. Oh, okei, kiitos. Kyllä, joo. Entä puudutus? Ei tarvitse, vai tarvitaanko? Mitä tarkoittaa tämä? Kato, puuduttaa, puudutus. Tälle. Ymmärrätkö tämän? Tuli tunnetummaksi, kun tehdään, kun siellä hampaille tehdään jotakin Joo, operaatiota. joo. Lääke, Joo. lääkettä ja ei kipua. Oh, Ei kipua. No pain. Joo, puudutus, puuduttaa. Jos on hammaskivi, en minä muista nyt, tarvitaanko? Do we need anestesia? Puudutus? Ei? Ei tarvitse. Ei tarvitse, okei. Okay. Ei tarvitse. Operaatio. Joo, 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 joo. Okei. Okay. Kyllä. Mä kävin viimeksi hammaslääkärissä 2 vuotta, ei kun, ootapa, yksi, ei vuosi sitten, joo, 1 vuosi sitten, kyllä, kyllä. Mutta on kyllä pakko käydä nyt jo, joo. Mutta, mitä? Onko Anteeksi. substantiivi puudutus? Puudutus, Puudutus. joo, joo, puudutus, kyllä. Puudutus. Joo. Okei. Okay. Ja sitten, kun minun hampaita hoidetaan, sitten mä yleensä en ota puudutusta. Mä en tykkää. En tykkää tuosta. Joo, puudutuksesta en tykkää. Mutta... Oletko kokeillut? Se tuli kipua. Olen kokeillut. Olen kokeillut kyllä aina. Aina ilman puudutusta. Joo, mä kärsin, kärsin, you know? Oletko sinä sinikäs ihminen? En tiedä, en tiedä. Mutta minulle on ok, että ilman puudutusta. Joo, Wow. Ok. Ja sitten, jos on operation, leikkaus iso, sitten voi olla nukutus. Mitä Joo. tarkoittaa nukutus? Haluan kokonainen puudutus tai kyllä. Ihminen, potilas nukkuu. Jos on leikkaus, joo, leikkaus, some kind of operation, I don't know, voi olla minun lapsi esimerkiksi pelkää, lapsi pelkää, että hammas pitää esimerkiksi 2 hammasta poista. Joo, lapsi ei halua, eli nukutuksessa. Lapsi nukkuu. Ymmärrättekö Natalia, Irina? Tää Joo, on... joo, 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 mä oon. Joo, no. Joo, kyllä. Nukutuksessa tai sitten puudutus aikuiselle lapselle. Lapselle voi olla tämä nukutus. Joo, olla nukutuksessa sitten. Kyllä, okei. Okay. Jotkut ihmiset kestävät sitä fyysistä kipua. Jotkut taas ovat niin herkkiä. Joo, joo. Minä en kestäisi yhtään fyysistä kipua. Minä kestän, kyllä. Vaan se juuri vaan ihaltavaa. Sinä kiitos. Sinä. Se riippuu. Jos on tosi, tosi kipeä, ehkä en kestä, en tiedä. Mutta jos vähän kipeä, sitten ok. Joo. Kyllä. Okei. Joo, nyt. Tilanne, tehtävä. Ja mitä puhut tässä tilanteessa, hetkinen?
Ірина? Наталія? Soita hammaslääkäri ja haluan varaa aika. Joo, joo. Haluan varata. Soita. Joo. Soita. Niin kuin ykitestissä esimerkiksi. Joo. Sinulla on tämä tilanne. Sinulla on 25 sekuntia aikaa. Sinä soitat. Joo. Ja varaat ajan hammaslääkärin. Mitä puhut, Irina, kun soitat? Mitä sanot? Minun täytyy käydä hammaslääkärin. Anteeksi. Kato, sinä soitat, vastaan. Minä esimerkiksi olen töissä terveyskeskuksessa. Joo, hei. Hei. Kemen terveyskeskus tai hammashoito, hei. Minun täytyy siivota minun tarvitsee sinun nimi. Sinun nimi ensimmäinen tarvitsee. Nimi, Irina. Nimi. Joo, anteeksi. Kuka soittaa? Joo. Minun nimi Irina, joo. Minun täytyy mennä hammaslääkärin. Joo, kato. Aina kun sä soitat, sä sanot, että hei, tässä on, tai täällä on, Irina. Täällä on Irina. Tässä on Irina. Ja sinun sukunimi. Sukunimi. Esimerkiksi, mikä voi olla? Poste. Irina Poste. Irina? Sukunimi. Joo. Haivoronska. Minun nimi Irina Haivoronska. Okei. Okay. Miten se kirjoitetaan, sun sukunimi? O. H. Okei. Okay. A. Okei. Okay. U. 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 Y. A. Y. Okei. Okay. Y. Y. V. O. O. R. R. Okei. Okay. O. N. O. S. A. S. A. M. S. A. Onko oikein? Minä. On oikein. Okei, okay, hyvä. Pois M, N. Ne, ne. N, joo. N, S, A. K, K, A. Okei, okay. K, O, A. Joo. Nyt on. Onko oikein? Irina? Nyt? Koko? No. Sitten N, sitten S. Ah, N, S. Ei, nyt. Ei. R, O, N, S. S. Sitten S, K, K A. Oh. No niin, nyt on joo. Oikein. Kyllä, kyllä. Okei, okay. Joo. Ja sitten, jos meillä on oppitunti, voi olla mikä vaan sukunimi, vaikka Posti tai joku muu. Halonen tai joku sukunimi. Ei tarvi olla juuri tämä sinun oma. Mutta okei. Okay. Ja sinä soitat. Tässä on. Täällä on. Irina. Joo. Joo. Ja sinun sukunimi, kyllä. Mitä sitten puhut? Minun täytyy. Okei. Okay. Täytyy. Kyllä. Hoitaa minun hammas, hampat. Kyllä. Eli sinä tarvitset ajan. Joo. Joo. Minun täytyy varata ajan. Aika? Jo. Varata. Aika? Aika, koska täytyy. Täytyy varata. Aika, ei ajan. Joo. Kyllä. Joo. Hammashoitoon, niinkö? Hammashoitoon, Irina. Aika.
kamas hoitan. Siivota kampat. Siivota. Hammaskivi? Joo. Okei. Nyt ymmärrän. Hammas, kiven, poiston. Onko tämä, Irina? Joo. Hammas, kiven, poisto. Siivota. Hammas, kiven, poisto. Kyllä. Joo. Okei. Onko teillä vapaita aikoja? Minä haluan huomenna. Joo. Ja voit kysyä, kato, anteeksi, onko teillä vapaita aikoja? Puhutko venäjä, Irina? Joo. Мы по-русски спрашиваем, у вас есть время? Ну там. Да. Joo. Ja suomeksi, onko teillä vapaita aikoja? Mm-hmm. Onko teillä vapaita aikoja? Kyllä, vapaita aikoja. Esimerkiksi pankki, jos soitat, tai lääkäri, kampaaja, jos hiukset, tukka, sä voit kysyä, että onko teillä vapaita aikoja. Joo, Kela, mikä TE-toimisto. Ei ole väliä, mikä paikka. Sinä tarvitset ajan ja kysyt, että anteeksi, onko vapaita aikoja? Kyllä. Saanko kysyä? Joo, kyllä. Jos mä haluan kysyä, milloin teillä on lähempänä vapaita aikoja? Tai milloin teillä on vapaita aikoja lähempänä tai nopeimmin? Millä Kyllä. tavalla voi kysyä se, kun mulla on kiire tai Joo. kova kipu? Haluan päästä mahdollisimman pian. Joo. Haluaisin päästä lääkärin mahdollisimman pian. Joo. Haluaisin päästä. Mm-hmm. Kiitos. Joo. Haluaisin, mutta Suomessa mä en tiedä, se ei aina, niin kuin, ei aina mahdollista, ei ole. Mutta kyllä, ehkä voi kokeilla kyllä. Haluaisin mun päästä. Kaverit sanoivat, kun mä itkin ja sanoin, että mä kuolen huomenna ilman apua. Se on mahdollista. Sitten, joo, jos jotain semmoinen tapahtuu, voi olla. Joo. Jos on tosi huono olo, mihin sä menet, Tanja? Se on onko se sama kuin ensiapua? Mulla oli kova kipu. Kyllä. Ja oli viisas, onko se viisas hammas? Hammas, joo. Viisori, joo. Viisori, puhekielessä viisori. Viisori, kyllä se on puhekielessä. Joo, ja mä olin sata varma, että mun täytyy poistaa se. Kyllä. Poistaa se, mutta... Ja se oli 2 viikkoa sitten. Mulla on varattu aikaa heinäkuussa. Kyllä, heinäkuussa vasta. Heinäkuussa. Ja mun työkaverit sanoi mulle, että se oli pakko itkeä ja sanoi, että mulla on niin kova kipu, kyllä, että mä tarvitsen apua heti. Sitten se on mahdollista. No ainakin... terveydenhoitaja, tai mä en tiedä, onko se terveydenhoitaja, joka puhui mun kanssa. Hän sanoi, että jos kipu tulee kovemmaksi, mä saan soita taas ja varata aika uudestaan, ja se voi olla lähempänä. Kyllä. Mutta onko nyt sulla aika, Tanja? Onko aika lääkäri? No, totta kai tuo varattu aika on heinäkuussa, jos mä pelkän, että kun kipu on taas ja mä haluan poistaa se on mun viimeinen viisushammas. Viisuri,
Joo, mä puhun, jos Viisuri, viisuri, viisuri. viisuri, kyllä, viisurin poisto. Joo, ja se on tämmöinen pitkä yleensä toimenpide, Joo. mutta puudutusta, joo, ja sitten mulla on poistettu kaksi viisuria, joo, kaksi. Ja sitten kaksi, mulla ei ole kahta, ei. Ja mä en muista, mutta kaksi on poistettu, kyllä. Joo. Ja sitten se oli noin tunnin se kesti se poisto, viisurin poisto. Tosi, tosi, tosi niin kuin hitaasti. Ja sitten se meni rikki koko hammas. Hyi. Joo. Mutta, ja oli kipua kyllä sen jälkeen no ainakin 2 viikkoa tai 3 viikkoa. Oli vielä kipua. Se ien, joo, ei ole hammasta, mutta ien, ja siinä on tämmöinen kuoppa, ja en tiedä mikä se on, kuoppa, vissin, se oli kipeä, ien, tai ei kun, no, se paikka, missä oli hammas, se oli kipeä sitten pari-kolme viikkoa, juu. Mutta kyllä, olet oikeassa. Jos haluat päästä lääkärin nopeasti, sitten pitää kertoa, puhua, että pitää valittaa. To complain, žalovatsa. Pitää valittaa, täytyy valittaa, että minä en voi nukkua, minä en voi syödä. Mun täytyy koko ajan syödä kipulääkettä ja bla bla bla. Minä kuolen, jos en pääse lääkärille. Joo. Eiks vaan, Tanja? No, mä en tiedä, Täytyy valittaa, kyllä. kun tuo kipu oli poissa ja mä vähän pelkään viisurin poistoa, sitten mä mietin, että nyt mulla on aika ja kun mä odotan vähän, voi olla, että tuo pelko on, no, se on poissa tai toivottavasti se ei ole niin kova. Mä Joo. tarvitsen aika valmistaa. Joo, okei. Valmistautua. Joo, Joo, valmistautuu, joo. valmistautua, kyllä. Mutta jos haluat päästä niin kuin nopeasti, joo, täytyy Suomessa, tai sitten täytyy valittaa, tai sitten olet jonossa pitkään aikaan. Joo, nopeasti, mitä mä kirjoitin, nopeasti. Kyllä. Okay. Tao, mitä mieltä sinä olet asiasta? Tao, Mistä? tästä asiasta, että onko helppoa Suomessa päästä lääkärin nopeasti? Onko se helppoa? Minusta olen aikaisemmin monta vuotta sitten oli tämä yhteiskunnan, onko miten sanoa, julkisessa Kyllä. hoitopiirissä. Kyllä. Sitten se oli pitkä jono, pitää odottaa ja se hoito ei ollut niin hyvä. Hyvä. Ei ollut. Ja Joo. myöhemmin, kun minä menin sinne se yksityis, eikö yksi, se on Lääkärille. myös julkinen, mutta se yksityisiin lääkärille Kyllä, private. maksetaan paljon enemmän, mutta kyllä hoito minusta myös oli hyvä. Joo. Joo. Ja hoito oli sitten parempaa. Sait Joo, parempaa hoitoa. ainutlaatu, joo. Joo, eli kyllä, aina voit maksaa enemmän. Joo, pääset yksityislääkärille, kyllä. Ja asia on nopeasti ja hienosti hoidettu sitten. Ei tarvi olla jonossa. Joo. Joo, tämmöisiä jolloin pitäisi Mutta olla. onko se oikein? Onko se hyvä? Tietysti, miten voi mitata? Miten Mutta mitata? jos ei raha ei ole, mitä sitten? Niin paljon, kato, jos yhteiskunta, jos pieni, jos on rikas ja pieni maa. Kyllä. Sitten Jos raha ei ole. jokainen saisi jotakin hyvää lääkärihoitoa. Mutta Kyllä. todellisuudessa niin paljon otutamassa, kenen, joo, se on se syy. Nykyään rahaa vähemmän vielä. Sinne vielä. Yksityislääkäri. Joo. Joo, nykyään. Yksityislääkäri on tosi kallis.
minusta yksityis, joo, joo, yksityislääkäri. Joo. Private doctor. Hammaslääkäri. Yksi hammas, no se riippuu mitä hän tekee. Se voi olla vissen 100, 150, 200, noin. Joo, tämä hinta. Jos on joo, se tuntia, 45 minuuttia hammas. Joo, joo, yksi käynti. Joo. Kyllä. Se on julkisessa hoitossa, onko se noin 35 euroa, 30-35 euroa? Joo. Joo, 40 voi olla, 50 voi olla. Se riippuu taas, mitä hammaslääkäri tekee. Joo, alle 50. Kyllä, mutta ei 200. Ei, ei. Ei. Jos vain yksi käynti, sinä käyt joo, kerran. Joo, no 150 on normaalisti sehän. Kyllä, kyllä. Julkisessa, jos on sama, niin joo. Samanlaista joo, hoitoa. Alle 50. Vaikka 50, joo, joo. Joo. Kyllä, yksi käynti. Joo. Totta kai se riippuu, mitä hammaslääkäri tekee, joo, mutta noin, noin, jos verrata, to compare, joo, okei, okay. Kyllä, kyllä. No niin, minun täytyy varata aika hammaskiven poistoon, mihin, onko teillä vapaita aikoja? Joo, mutta tämä asia ei ole kiireinen, eiks vaan? Tämä hammaskiven poisto. Onko kiireinen asia? No se riippuu. Joskus kun hammaskiivi on, mä en tiedä oikein sana ukrainaksi, mutta joskus kun joo. Se voi olla, että sulla on verta tule. Mitä vuota. Se on? Joo. Mulla on tuo ongelma. Mä en tiedä, miksi mulla on semmoinen hampat, että kun mulla on kova kiivi suussa, okay. Hammaskiivi. Kyllä. Mulla voi olla, että mulla on verta aamuisin tai iltaisin. Ja kun siten, sä peset, Tanja, anteeksi, kun ei, peset. Joskus se voi olla, kun mä syön jotain, kun mä olen syömässä tai juomassa. Okay. Mulla on tosi huono, mitä se on, gums? Ikene. Onko ikene? Kato, mä näytän sulle, sä sanot, koska mä en tiedä englanniksi. Ikeneet ehkä. Kato. Odota, mä näytän nopeasti. Ikeneet. Onko tämä? Onko oikein tuo? No, ien, no. Jos yksi tai ikene. No niin. Ikene. Mun ikene on niin. Josna. Josna. Jo. Tässä ikenet. Ikenet, joo. Kyllä. Ikenet. No niin. Ne ikenet ovat niin heikoja. Ja se on, joo. Joo. Ja meillä kaikki, vuota, mun pitäisi, kaikilla on sama ongelma. Siten se voi olla tosi kireinen juttu meille. Kyllä, kyllä. Kato, ikenet, vuota, verta. Ikenet, vuota. Ikenet, vuota, tai vuotavat. No, mä puhun puhekieltä. Käytän puhekieltä. Ikenet, vuota, verta. Joo, kyllä. Ikenet, vuo. Jos yksi, ien. Tämä yksi. Ien tai ikenet, kyllä. Okei, okei. Ja sitten se on kiireinen asia. Joo, joo. Mulla ikenet vuotavat verta. Joo. Eli asia on kiireinen sinun mielestä, kyllä. Asia on kiireinen. Kyllä. Okei. Okay. Mitä muuta voi olla? Hammaskiven poisto. Miksi tarvitset ajan lääkärille? Hammaslääkärille. Miksi? Hammaskivi, okei. Okay. Mitä vielä? Kun mä tarvitsen uusi hammas tai tekohammas.
Okei. Eli tekohammas. Eli sulla ei ole No voi olla. esimerkiksi yksi hammas puuttuu. Okei. Tai kun Joo. hammas meni rikki, voi olla, että mä tarvitsen myös, tai kun Menee mulla rikki. oli tekohammas ja jotain tapahtui ja mä tarvitsen uusi. Joo. Mulla ammas. Mulla hampaasta, parempi noin. Mulla hampaasta lähti pala. Esimerkiksi minusta tämä on helppo vaihtoehto. En tiedä, onko helppo, Irina, Natalia. Tämä Se on on, se on lähti. reik vai ei? Ei, pala. Кусочек отвалился, когда от зуба. Кусочек зуба, Ирина. Пала. Anteeksi, puhun venäjä. Joo. Eli pieni pala tai iso pala, en tiedä. Lähti. Se lähti pois. Joo. Eli joo, rikki, hammas. Onko se... kun en tiedä, se olisi, voi puhua venäjä. Plomba, когда упала, можно тоже. Plomba. Paikka. Se on paikka. Paikka. Paikataan, jos Kyllä. se Joo, paikataan. joo. Kyllä. Mun hampaasta lähti tai irtosi, hyvä sana, hyvä verbi irtoaa, no tämä on presens tai irtosi, imperfekti, irtosi, Irtosi. pala. Palaa, irtosi. Ei, mikä palaa, paikka. Nyt on paikka, ei palaa, paikka. Paikka. Paikasta. No, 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 no. Paikka. Kato, sinulla on reikä hampaassa. Musta. Tao. Joo. Musta. Joo. Hammaslääkäri ottaa kaikki nämä mustat pois ensin. Hän poraa. Ja sitten hän laittaa paikan. Okei, joo. Okei. Okay? Joo. Mutta joskus tämä paikka irtoaa. Irtoaa, lähtee Oho, pois. joo. Kyllä. Joo. Ja sinä soitat apua. Joo. Mulla on uusi paikka hampaassa, mutta se irtosi. Se lähti pois. Joo. Eli sinä valitat ja tarvitset uuden ajan lääkärille. Ymmärrättekö, Irina, paikka? Natalia. Joo, Joo. ymmärrän. Joo, se on paikka, kyllä. Paikka irtosi, irto, se on hyvä verbi. Joo. Ja sitten paikka, oh, tämä paikka on erilaisempi kuin paikata, se on te verbi paikata. Tämä se, onko se ensin Verbi, hammas kyllä. paikka, Kyllä. paikka, siis se paikka. Sitten se jyrti, tämä paikka taas jyrtusi hammasta, hampaasta. Joo. Paikka irtosi. Hampaasta. Mistä? Kyllä. Se En ymmärrä paikka. kysymystä. Tämä on. Joo, se paikka, tämä paikka, se tuli siitä, että se lääkäri ensin paikka, jos paikka Kyllä, se taas. on verbi. Joo. Joo. Paikka ei ole verbi tässä lauseessa. Joo, Ei. mutta se sama paikka kuitenkin, se on Kyllä. se ensin paikka Kyllä. taas sitten paikka, sinne se paikka irtosi. Tämä Joo. sama Joo. Joo. operaatio. On. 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 Okei. Nyt ymmärrän. Yes. Pieni hetki, mulla pitäisi olla ehkä, ei tässä, ei, odotapa, mä katon, ei tässä ei ole valitettavasti, mutta mä voin kirjoittaa sitten itse, hetkonen, vai, joo, on, kato, tässä verbi, paikata, paikata, tao, Joo, joo, paikat, aivan, joo. kyllä, Paikka, sitten mitä, paikka, jep. joo. Mitä lääkäri tekee? Lääkäri Paikkaa, sitten paikkaa, paikkaa. paikkaa. Nyt, jos lääkäri nyt. Joo, mitä tekee? Mitä lääkäri tekee? Lääkäri paikkaa Joo, hampaas, hammasta. Joo. hammas. Nyt paikkaa prosessi. Ei Joo. vielä, ei ole valmis vielä. Mm-hmm. Kyllä. Tai sitten porata, poraa. Oh. Joo.
Mutta onko se paikata aina prosessissa? Onko, voinko olla se Ei, se ei paikasi, aina, ei. paikasi hampaan? Sitten tarkoitetaan jo paikata, paikattu. Kyllä, ei se ole aina prosessi, että Okay. voit sanoa, että eilen lääkäri. Paikasin hampaasta, hampaan. Vaikka se, joo, mun hampaan, kyllä, eilen, valmis. Okei, okay, joo, se Kyllä, valmis. ei nyt, ei mitään prosessi nyt. Kyllä, Joo. okei, joo. Hetkanen, missä ne oli? Tilanteet, varata ajan, okei. Hammaskiven poisto. Sitten paikka irtosi hampaasta. Sitten pieni pala lähti hampaasta. Pieni pala, eli se on niin kuin lohkesi. Lohkesi, joo. Lohkesi. Onko se lohkesi? Lohkesi. Lohkesi. Onko se verbi? Lohkesi. On. Okei. Hammas. Lohkata. Kyllä. Perusmuoto. Lohkesi. Perusmuoto lohjeta. Lohita. Okei. Kyllä. Lohjeta. Mä voin kirjoittaa. Odota. Odota. Odottakaa. Lohjeta. Ja sitten mä näytän. Tämä verbi. Tao. Lohjeta. Verbi. Joo. Lohjeta. Lohjesi. Eli meni rikki. Joo. Rikki. Joo. Lohjeta, sinä puhut, koska on valmis, on tapahtunut jo, eli hammas lohkesi, imperfekti, eilen, aamulla, tao, Irina, Amas Natalia, joo, hammas lohkesi, kyllä, tai voit sanoa, että on lohjennut, okei, okay. Perfekti. Vaikea, onko? Irina, ymmärrätkö tämän? Lohjeta. Joo. Okei, kyllä. Ei tarvitse näyttää. No, voin näyttää kyllä hetkinen. Voin näyttää. Jos joku muu katsoisi tätä videota. Lohkesi. Mä näytän, mitä tarkoittaa. Nopeasti. No esimerkiksi tässä tämä on kuva. Näkyykö se? Ei. Näkyykö tämä? Joo. Näettekö tämän? Joo, Joo. Joo, joo, katso. Tässä on hyvä, terve, hammas. Joo. Tämmöinen kokonainen. Ja sitten tästä on irtonut pala, pieni. Hammas lohkesi. Joo. Eli sä soitat ja puhut, että hei, tarvitsen ajan hammaslääkärille, koska mulla hammas lohkesi. Joo. Etu, esimerkiksi etu. Tämä on etu, hammas. Etu. Etu, hammas. Joo. Onko okei? Okay? Joo. Joo, mä en ole hammaslääkäri, mutta ihan perussanastoa, että sinä osaisit selittää, kun soitat, miksi tarvitset ajan. Joo, mitä tapahtui? Kyllä. Okei. Okay. Hyi. Näitä hampaita. Okei. Okay. Kyllä. Hetkonen. Ja sitten seuraava oli se tilanne tämä. No tämä on tosi helppo. Irina, haluatko puhua? Se on helppo tilanne. Irina? Mitä, mitä tilanne? Joo, tämä. Haluat vaihtaa? Minä Paljaat? haluan Kyllä. vaihtaa Ajan. paikka pajan, joo. Joo, Minun ymmärrätkö tämän? joo. Vaihta. Okei. Okay. Joo, eli tämä aika
joka sinulla on, sinulle ei sovi. Ei ole hyvä. Sinä mm-hmm. haluat vaihtaa. Joo. Soita, Irina. Hei. Hei. Joo. Tässä. Tässä Irina Haivaronska. Kyllä. Minun täytyy varata aikaa hammaslääkärin. Kyllä. Minun täytyy varata. Ei varata, Irina. Ei. Minun täytyy vaihtaa. Minun täytyy vaihtaa paikan, mutta minun... Paikka, joo. Paikka. Kyllä. Koska minun vanha paikka, se on rikki. Kato. Haluat vaihtaa, okei. Okay. Milloin sinulla on aika varattu? Tänään? No tänään ei, huomenna esimerkiksi. Ei. No minä haluan huomenna, mutta... No. Paruske, venäjäksi en nyt sanon, tao, anteeksi. Joo, ja kaikki. Onko teillä vapaita aikoja? У вас есть время, sulla on aika, jo, nyt, mutta se ei ole hyvä. Eli kato, huomenna. Kello 12 sinulla on aika varattu, Irina. Mutta se ei ole hyvä. Mm-hmm. Ja haluat vaihtaa. Joo. Minun haluaa vaihtaa, varata aikaa ehkä eli huomenna. Joo. Mulla on aika varattu. Hammaslääkärille huomenna kello 12. Joo. Mutta minun täytyy vaihtaa aika tämä. Ирина. Вас уже есть время, но оно вам вдруг почему-то не подходит. Ei, se ei sovi. И вы хотите... Kyllä. Haluat vaihtaa. Joo. Haluat vaihtaa aika. Mm-hmm. Okei. Okay. Onko? Meillä vapaita aikoja. Esimerkiksi ensi kuussa. Next month. Mm-hmm. Следующий месяц, например. Есть у вас время? Tai ensi viikolla. Irina. Onko teillä vapaita aikaa? Joo. Ensi? Ensi viikolla. Ensi viikolla. Okei, okay, kyllä. Ensi viikolla. Joo. Nyt on hyvä. Lue, Irina. Lue tämä. Koko kyllä, teksti. Hei, tässä on Irina Haivaronska. Minulla on aika varattu hammaslääkärille. Huomenna kello 12, mutta minun täytyy vaihtaa tämä aika. Onko teillä vapaita aikoja ensi viikolla? Kyllä, kyllä. Joo, on. Ensi viikolla, esimerkiksi ensi viikon perjantaina kello 15 tasan on vapaa aika. Sopiiko? Ensi viikon perjantaina kello 15. Irina. Minulla sopii. Kyllä. Kyllä. Joo, kiitos. Joo, kiitos. Se sopii. Joo, kiitos, se sopii. Kyllä. Jos ei, anteeksi. Ei. Anteeksi. Se ei sovi. Joo. Esimerkiksi, jos ei sovi. Tai joo, sopii. Ymmärrätkö, Irina? Kyllä. Joo, no, tämä on totta kai okei. Okay. Joo. Voi yksi kysymys. Kyllä, kysy vaan. Esimerkki minä... Joo? У меня нет времени, чтобы поехать вообще на эту... Например, okay. Завтра на врач. Отменять, например.
Через полгода. Okei, okay. Joo. Anteeksi, mä en pääse hammaslääkärille. En pääse hammaslääkärille pitkään. Niin kun, no pitkään ehkä ei tarvi. Mä en pääse hammaslääkärille huomenna. Enkä ensi viikolla. Joo. Pääsen ehkä puolen vuoden päästä. Joo. Pääsen ehkä vasta esimerkiksi. Nyt on toukokuu, eli syksyllä sinä pääset. Toukokuu, kesäkuu, heinäkuu, elokuu, syyskuu, lokakuu, marraskuu. Joo. Ehkä vasta lokakuussa. Joo. Tai marraskuussa. Kyllä. Pääsen ehkä vasta lokakuussa. Joo. Kyllä. Eli sinä haluat ehkä peruuttaa tätä leikkausta. Kyllä. Kyllä. Joo. Minun täytyy peruuttaa aika. Peruuttaa. Joo. Koska sinä et tiedä milloin sinä pääset. Ehkä lokakuussa, ehkä marraskuussa. Joo. Kyllä. Cancel. Aha, mä kirjoitin väärin. Peruuttaa. Nyt on oikein. Sorry. Täytyy peruuttaa aika. Ja sitten toinen verbi on perua. Natalia. Perua. Joo. Se tarkoittaa sama. Joo. Perua, peruutta. Kyllä. Mun täytyy perua aika tai mun täytyy peruuttaa aika. Joo. Совсемat minit. Cancel. Joo. Kyllä. Tai vaihtaa. Tai siirtää. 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 Zdvinut. Sori, venäjäksi. Joo. Siirtää. Englanniksi ehkä reschedule, maybe. Tao. Tiedätkö, mitä englanniksi? Change the time. Ah, okei. Okay. Okay, kiitos, Tanja. Joo, kun mä en muista nyt. Siirtää. Eli tänään mulle tai huomenna mulle ei sovi aika, mutta mä voin siirtää ensi viikolle sen ajan. Ensi viikolle mä siirrän. Joo. Ymmärrättekö, Irina, Natalia? Joo. Eli sä voit sanoa, että haluaisin siirtää mun ajan. Haluaisin siirtää mun ajan, minun ajan. Joo. Esimerkiksi ensi viikolle. Joo. Tai ensi perjantaille. Haluan siirtää esimerkiksi. Kyllä. Siirtää se on samo vaihtaa. No, kyllä voi niin sanoa, miksei vaihtaa, siirtää. Kyllä. Juu. Juu. On vaihtaa ja siirtää. Mutta jos kääntää, sitten vähän niin kuin, jos venäjäksi vaihtaa, поменять, siirtää, передвинуть как-то, да, по-русски. Kyllä. Mä en puhu venäjä usein. Kotona puhun suomeksi myös lasten kanssa. Ja, harvoin puhun venäjä, mutta kyllä mä muistan hyvin. En osaa nopeasti kääntää oikein, mutta kyllä, joo. Okei. Hyvä. Vaihtaa, siirtää, peruuttaa. Natalia. Peruuttaa. Joo. Natalia, kokeile, soita. Soita. Joo. Soita. Moi. Kyllä. Minun nimi on Natalia ja minä haluan peruuttaa. Peruutan, joo. Haluan peruuttaa, joo.
Minun aika esimerkiksi. Joo, kato. Mulla on aika, because professori, puhutko englantia? Ei, minä puhun romaania ja venäjä. Okei. Mulla on aika varattu. Joo. Aika varattu hammaslääkärille. Milloin? Huomenna? Ylihuomenna? Keskiviikko esimerkki. Okei, kyllä. Keskiviikkona kello? Kello? 14. Okei, kello 14. Mutta en pääse. Oho, mutta minä en voi tulla, tulin, koska... Joo, en voi tulla on hyvä, mutta tuota, en pääse, sanoo yleensä suomalainen. Tälle, en pääse, en pääse. En. Joo, mm-hmm. En pääse. Sama en pääse. Niin kuin en voi tulla. Joo, kyllä. Joo, esimerkiksi olet työmatkalla. Joo. Miksi? Joo, olen työmatkalla silloin keskiviikkona työmatkalla. Joo, tai olen kipeä nyt. Olen kipeä nyt. Mulla on flunssa nyt. Joo. Jos sinä et soita, jos sinä et peruut, sitten maksat. Tuota, se oli 50. 50. Joo. Tämä se on tosi tärkeä asia. Koska kun minun tautu menen lapsi kanssa sama. Minä tulee paperi ja kirja. Sinä ei tule. Voi. Joo. Kerran tautu maksaa. Kerran minäkin maksoin. Minäkin maksoin kerran 50. koska mä en soittanut. Joo, en soittanut. Ja... No, kun esimerkki minun lapsi on flunssa, kun tarvitsee soita? Kun, jos on flunssa. Joo, joo. Когда надо звонить? За пару часов, если отменяет. Ei. Parempi, kato, huomenna aika. Tänään on hyvä soittaa. Okay. Mutta jos huomenna, jos lapsi sairastui yhtäkkiä, miksi ei? Joo, tänään lapsi on terve. Joo. Huomenna lapselle nousee kuume esimerkiksi. Joo. Totta kai sitten sä soitat aamulla. Joo, anteeksi, mulla on aika varattu tänään jo hammaslääkärille kello 12 tai 14, mutta mulla yhtäkkiä, suddenly, neожиданно, yhtäkkiä lapsi, lapsi tuli kipeäksi. Mulla pieni, vielä on hyvä sanoa, että mulla pieni. Minkä ikäinen sun lapsi on, Natalie? 9 vuotta. Joo. 9. No, ei ole tosi pieni, mutta on pieni. Joo. Mulla lapsi tuli kipeäksi. Joo. Niin. Sori. Niin. En pääse hammaslääkärille tänään kello 14. Valitettavasti, unfortunately, к сожалению, немножко эмоций, valitettavasti en pääse, valitettavasti en pääse hammaslääkärille tänään, ehkä voidaanko siirtää tai vaihtaa. Joo, jos sinä tarvitset ajan, voidaanko, tämä on passiivi, voidaanko siirtää tai vaihtaa, ehkä tässä tapauksessa vaihtaa aika. Joo, voidaanko
Ymmärrättekö, Irina? Natalia, voidaan Joo. Jo vaihtaa aika. Joo, joo. Kyllä. No niin, passiivi ja sitten aika perusmuodossa. Joo. Okei, tai sitten sairastui. Lapsi sairastui. Joo, yhtäkkiä. Неожиданно, suddenly, yhtäkkiä. Eli sinä et ole odottanut. Yhtäkkiä, joo. No niin, kyllä, sitten onnistu, sitten on hyvä. Mutta jos on työmatka tai sinä et halua mennä, muu syy, other reason, другая причина, ei ole tärkeä, not important, не важно, sitten tänään soitat, jos huomenna on aika. Mm-hmm. Joo, kyllä, etukäteen, in advance, заранее. Kyllä. Okei, hyvä. Meillä aika loppui. Me nähdään ensi viikon sunnuntaina myös. Joo. Ei ole paljon tehty. Pitäisi olla 2 tuntia. 2 tuntia. Santo kysyä, minulla on pieni kysymys. Kyllä, kysy vai. Oliko se perustason ryhmä? Tai ei ole joku taso? Beginner 2. Okay. Se riippuu, Tanja. Se riippuu, ketkä kaikki on täällä. No joo. Se, onko se sama ryhmä? Viime kerta se oli Darja. Kyllä.